Heippa ja kiitos kun olet täällä pitkästä aikaa. Mulla on ollut hieman vaikeuksia kuvata ja viime viikolla olin reissussa, mutta nyt yritän palata takaisin normaaliin rytmiin. Minä toivon, että teillä on kaikki hyvin. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, kuinka teillä menee. Mutta ennen kuin mennään itse tapaukseen, haluan sanoa yhden asian. Jos olet katsonut mun videoita pidempään, tiedät varmasti, etten yleensä puhu ihmisten ihonväristä. Mun mielestä kaikki ihmiset ovat samanarvoisia. Tässä tapauksessa ihonväri mainitaan kuitenkin monta kertaa. Ei siksi, että sillä olisi minulle mitään väliä, vaan siksi, että 1980-luvulla Yhdysvaltojen eteläosissa moni ajatteli toisin. Jos haluaa ymmärtää, miksi tämä rikos tapahtui ja miksi sen selvittäminen kesti yli 30 vuotta, pitää tietää, millaista elämä siellä silloin oli. Mutta nyt mennään itse tapaukseen. Timothy Wayne Coggins syntyi 29. elokuuta 1960 Griffinissä, Georgiassa. Hänen äitinsä on Viola Coggins ja isäpuolensa Robert Dorsey. Perheessä oli yhteensä 11 lasta ja Timothy oli yksi nuoremmista sisaruksista. Robert tuli Timothyn elämään, kun Timothy oli 8-vuotias. Hän opetti Timothylle rakennusalan töitä ja sen, että työt pitää tehdä kunnolla. Aikuisena Timothy työskentelikin usein isäpuolensa kanssa erilaisissa rakennus- ja korjaustyömailla. Perheellä ei ollut paljon rahaa, mutta kotona riitti rakkautta. Sukulaisia kävi usein kylässä ja Viola laittoi ruokaa koko perheelle. Kirkko oli myös tärkeä osa heidän arkeaan ja Viola kävi siellä lähes koko elämänsä. Myöhemmin monet perheenjäsenet ovat kertoneet, että Timothy oli erityisen läheinen äitinsä kanssa. Hän auttoi häntä aina, kun apua tarvittiin. Läheisten mukaan Timothy oli iloinen, sosiaalinen ja helposti lähestyttävä. Hän tuli toimeen melkein kaikkien kanssa. Eräs sukulainen sanoikin, että Timothy ei koskaan tavannut vierasta. Hän tarkoitti sillä sitä, että Timothy ystävystyi helposti uusien ihmisten kanssa. Vapaa-ajallaan Timothy kuunteli paljon R&B-musiikkia, etenkin Frankie Beverlytä, ja vietti mielellään aikaa ystäviensä kanssa. Yksi Timothyn läheisimmistä ystävissä oli Spaldingin piirikunnan sheriffin apulainen Jesse Gates. He olivat tunteneet toisensa jo pitkään. Timothyn sisko Telisa on myöhemmin kertonut myös, kuinka läheisiä he myös olivat. Timothy opetti hänet ajamaan polkupyörällä, rohkaisi häntä liikkumaan omatoimisesti kaupungilla ja oli ensimmäinen, joka tuli onnittelemaan, kun Telisa sai ensimmäisen lapsensa vain 18-vuotiaana. Timothy rakasti myös tanssimista. Lähes joka viikonloppu hän lähti People's Choice-nimiselle tanssiklubille Sunnysideen. Siellä hän tapasi ystäviään, vietti iltaa ja teki sitä, mistä nautti eniten. Tapahtumien aikaan Timothy oli 23-vuotias. Hän asui edelleen äitinsä Violan ja isäpuolensa Robert Dorseyn luona Griffinissä. Perjantaina 7. lokakuuta 1983 Timothy lähti taas People's Choice-tanssiklubille, aivan kuten niin monena viikonloppuna aiemminkin. Hän ei kuitenkaan voinut tietää, että siitä illasta tulisi hänen elämänsä viimeinen. Timothy vietti iltaa Griffinissä, kun hänen ystävänsä Jesse sattui ajamaan hänen ohitseen. Jesse pysähtyi juttelemaan ja Timothy pyysi tältä kyytiä noin 15 minuutin ajomatkan päässä sijaitsevalle People's Choice-tanssiklubille. Automatkan aikana Timothy kertoi tapailevansa valkoihoista naista ja Jesse huolestui heti. Sanoin hänelle, että hänen pitäisi olla varovainen. Me eletään Griffinissä, Georgiassa, eikä Atlantassa. Kaikki eivät hyväksy sitä. Kun he saapuivat klubille,
Jesse huomasi 2 miestä klubin edessä. Hänen mukaansa siellä ei yleensä nähty valkoihoisia asiakkaita. Timothy kiitti kyydistä, nousi autosta ja käveli sisään. Vuosikymmeniä myöhemmin Jesse muisteli tuota iltaa. En voinut mitenkään tietää, että se olisi viimeinen kerta, kun näkisin hänet elossa. Klubin sisällä Timothy vietti iltaa tuttuun tapaansa. Hän tanssi, tapasi ystäviään ja myös hänen nuorempi siskonsa Telisa oli paikalla. Telisan mukaan Timothy tanssi useaan otteeseen saman naisen kanssa. Jonkin ajan kuluttua eräs mies tuli etsimään Timothya ja hetkiä myöhemmin he kävelivät yhdessä ulos klubilta. Kun Telisa meni itse vähän myöhemmin ulos, Timothy oli jo poissa. Useiden todistajien mukaan Timothy nähtiin vielä myöhemmin läheisellä huoltoasemalla juttelemassa 2 miehen kanssa. Pian sen jälkeen hänen kerrottiin nousseen heidän autoonsa. Se oli viimeinen varma havainto Timothista. 2 päivää myöhemmin sunnuntai-aamuna 9. lokakuuta 1983 eräs metsästäjä liikkui Minter Roadin läheisyydessä Upsonin piirikunnassa Georgiassa, kun hän teki järkyttävän löydön. Voimajohtojen läheisyydessä avoimella alueella makasi nuoren miehen ruumis. Paikka tunnettiin paikallisten keskuudessa kokoontumispaikkana, jossa pidettiin juhlia ja tehtiin huumekauppoja. Metsästäjä hälytti välittömästi paikalle poliisin ja ensihoidon. Tutkijoille kävi nopeasti selväksi, ettei kyse ollut onnettomuudesta, vaan erittäin raasta henkirikoksesta. Aluksi poliisilla ei kuitenkaan ollut pienintäkään käsitystä siitä, kuka uhri oli. Ensimmäisissä lehtijutuissa hänestä puhuttiin vain tunnistamattomana miehenä. Poliisi julkaisi tuntomerkit ja pyysi yleisöltä apua uhrin tunnistamiseksi. Jonkin ajan kuluttua uhrin henkilöllisyys saatiin kuitenkin vahvistettua. Kyseessä oli 23-vuotias Timothy Wayne Coggins. Kun Timothyn läheiset saivat kuulla hänen kuolemastaan, heidän mielessään oli surun keskellä vain yksi kysymys. Kuka oli surmannut hänet ja miksi? Ruumiin avaus paljasti nopeasti, miten raa'asti Timothy oli surmattu. Hänen kehossaan oli lähes 30 vammaa. Ruumiin avauksen ja myöhemmän oikeudenkäynnin mukaan hänellä oli 17 pistohaavaa, 5 repeämähaavaa sekä useita viilto- ja puolustusvammoja. Häntä oli puukotettu erityisesti rintakehään, selkään ja ylävartaloon. Molemmat keuhkot olivat puhjenneet ja 2 hammasta oli lyöty irti. Käsivarsissa olleet puolustusvammat osoittivat, että Timothy oli yrittänyt puolustautua. Tutkijoiden mukaan Timothya oli myös kidutettu. Hänet oli kahlittu ketjulla auton perään ja raahattu maata pitkin. Se oli jättänyt hänen kehonsa laajoja hiertymiä ja ruhjeita. Ruumiinavauksen mukaan Timothy kuoli verenhukkaan, joka aiheutui useista puukon iskuista. Hän oli vielä elossa, kun hänet jätettiin metsään. Yksi ensimmäisistä rikospaikalle saapuneista poliiseista oli Spaldingin piirikunnan sheriffin apulainen Oscar Jordan. Oscar tunsi Timothyn hyvin, mutta ei tunnistanut ystäväänsä. Kun ilmoitin sheriffille, sanoin, etten tiennyt, kuka tämä henkilö oli. En voinut tunnistaa häntä, koska hän oli niin pahoin runneltu. Oscar muisteli myöhemmin myös sitä, mikä järkytti häntä eniten. Pahinta oli se, etteivät he tappaneet häntä heti. Hänet jätettiin metsään kuolemaan. It had to be a terrible thing. Out here in the black dark, no one's coming. Nobody's coming to your rescue. I know at some point in time he had to come to the point where he realized they're not only trying to hurt me, they're going to kill me. And that's exactly what they did. That's exactly what they did.
Timothyn rintakehässä oli myös syviä viiltoja, jotka muodostivat ristin tai X-kirjaimen kaltaisen kuvion. Samanlaisia viiltoja löytyi myös hänen selästään. Oscar kertoi myöhemmin uskovansa, että kuviot liittyivät etelävaltioiden lippuun. Hänen mielestään se saattoi olla merkki rotuvihasta. Tätä ei kuitenkaan koskaan pystytty vahvistamaan. Timothyn perhe joutui hautaamaan hänet vain muutamia päiviä murhan jälkeen. Hautajaisten olisi pitänyt olla hetki, jolloin läheiset saisivat surra rauhassa. Sen sijaan heidän yllään leijui jatkuva pelko. Murhaajaa ei oltu saatu kiinni, eikä kukaan tiennyt, oliko tekijä valmis satuttamaan vielä jotakuta muutakin. Pelko oli niin iso, että perhe teki raskaan päätöksen. Timothyn haudalle ei laitettu hautakiveä. Läheiset pelkäsivät, että jos hauta olisi helposti tunnistettavissa, tekijä voisi palata paikalle ja häpäistä sen. Niinpä Timothy haudattiin merkitsemättömään hautaan, jossa hän lepäsi vuosikymmenten ajan. Samaan aikaan tutkinta jatkui, mutta poliisilla oli hyvin vähän johtolankoja. Tutkijat kuulustelivat lukuisia todistajia ja selvittivät Timothyn viimeisiä liikkeitä ennen kuolemaa. Useat ihmiset olivat nähneet hänet People's Choice-tanssiklubilla ja useat todistajat kertovat nähneensä hänet myöhemmin 2 miehen seurassa. Kukaan ei kuitenkaan ollut nähnyt itse hyökkäystä. Murha-asetta ei koskaan löydetty. Myöskään rikospaikalta ei saatu sellaista todistusaineistoa, jonka avulla tekijä tai tekijät olisi voitu tunnistaa. Poliisi yritti kuitenkin selvittää, miksi Timothy oli tapettu. Yksi epäily liittyi huumeisiin. Tutkinnan mukaan Timothy teki välillä pieniä huumekauppoja saadakseen lisätuloja. Poliisi tutki myös sitä, liittyikö murha rotuvihaan, sillä useiden todistajien mukaan Timothy tapaili valkoihoista naista. Tutkinta ei kuitenkaan edennyt kumpaakaan suuntaan ja lopulta tutkinta alkoi hiipua. Viikot muuttuivat kuukausiksi, kuukaudet vuosiksi ja vuodet vuosikymmeniksi. Timothyn perhe ei kuitenkaan saanut elää rauhassa. Murhan jälkeen heidän kotinsa ikkunasta heitettiin sisään tiili, jonka mukana oli viesti, te olette seuraavat. Perheen mukaan uhkailu jatkui myös myöhemmin. Timothyn isäpuoli Robert sai puhelun, jossa tuntematon henkilö varoitti, että jos perhe jatkaisi asian selvittämistä, seurauksena olisi lisää kuolemantapauksia. Eräänä päivänä Robertin työpaikalle ilmestyi myös verinen teepaita. Kukaan ei koskaan saanut selville, kuka sen oli jättänyt tai liittyikö se todella Timothyn murhaan, mutta perhe koki sen jälleen yhtenä uhkauksena. Vuosien kuluessa tapaus muuttui käytännössä kylmäksi. Paikallisten keskuudessa huhut eivät kuitenkaan koskaan vaienneet. Useiden myöhempien todistajien mukaan murhasta epäilyt miehet olivat puhuneet tapahtuneesta tuttavilleen vuosien varrella, mutta kukaan ei uskaltanut kertoa tietojaan poliisille. Timothyn perhe uskoi alusta asti, että murhan taustalla oli hänen suhteensa valkoiseen naiseen. Telisa on myöhemmin kertonut, että perhe oli vakuuttunut motiivista jo vuonna 1983, mutta ilman todisteita heidän epäilyksensä eivät riittäneet viemään tapausta eteenpäin. Vuodet kuluivat. Monet alkuperäiseen tutkintaan osallistuneet poliisit jäivät eläkkeelle. Osa todistajista muutti pois ja osa menehtyi. Yhä useampi alkoi uskoa, ettei Timothyn murha ratkaistaisi koskaan. Vasta vuosikymmeniä myöhemmin tapaus sai täysin uuden suunnan. Vuonna 2016 GBI:n tutkija Jared Coleman sai tehtäväkseen käydä Timothyn murhatutkinnan läpi aivan alusta alkaen.
Tutustuessaan vuosikymmeniä vanhaan aineistoon, Jared alkoi epäillä, ettei kaikkia alkuperäisiä johtolankoja ollut koskaan tutkittu loppuun asti. Kun hän löysi uuden johtolangan, hän otti yhteyttä Spaldingin piirikunnan sheriffiin, Darrell Dixeen. Darrell ei epäröinyt hetkeäkään. Hän päätti avata vanhan murhatutkinnan uudelleen. Myöhemmin Darrell kertoi päätöksensä ollen hänelle itsestään selvä. Halusin ratkaista tämän tapauksen, koska se tuntui oikealta. Halusin antaa Cogginsin perheelle vastauksia ja toivoin, että Timothy saisi viimein levätä rauhassa. Tutkijat löysivät nopeasti pienen mustan vihkon. Entinen sheriffin apulainen oli kirjannut siihen muistiin työnsä tapahtumia 1980-luvun alussa. Merkinnöistä kävi ilmi, että tämä sheriffin apulainen oli soluttautunut Ku Klux Klaniin KKK, eli yhdysvaltalaiseen valkoista ylivaltaa kannattavaan äärijärjestöön, kerätäkseen tietoa sen toiminnasta. Yhdessä toukokuussa 1982 tehdyssä merkinnässä hän kirjoitti, että paikallisen klaanin johtaja oli kehuskellut järjestöllä olevan useita hyviä klaanin jäseniä poliisilaitoksessa ja sheriffin toimistossa. Seuraava merkintä oli vielä pahempi. En tällä hetkellä tiedä, kehen voin luottaa. Yritän selvittää, ketkä osaston jäsenistä kuuluvat klaaniin. Nämä merkinnät oli kirjattu vain noin vuotta ennen Timothyn murhaa. Vihko ei tietenkään todistanut, että Timothyn murhaa tutkineet poliisit olisivat kuuluneet järjestöön. Se herätti kuitenkin tutkijoissa kysymyksiä siitä, millaista tutkinta oli vuonna 1983. Myös Griffinin kaupungin valtuutettu ja Timothyn serkku Cynthia Ward on myöhemmin kertonut uskovansa, että rotuasenteet vaikuttivat siihen, kuinka vakavasti tapausta alun perin tutkittiin. Cynthian mukaan kaupungin vaikutusvaltaisimmat ihmiset olivat tuohon aikaan valkoisia miehiä, joilla oli huomattavaa valtaa sekä paikallisessa politiikassa että liike-elämässä. Hän uskoi, ettei nuoren miehen murhaa pidetty yhtä tärkeänä kuin sitä olisi pitänyt. Saman aikaan tutkija Jared jatkoi vanhojen vihjeiden läpikäymistä. Yksi niistä alkoi nopeasti erottua muista. Vuonna 2007 GBI:hin otti yhteyttä Christopher Vaughn-niminen mies. Christopher kertoi tietävänsä, ketkä olivat vastuussa Timothyn murhasta. Vaikka häntä oli tuolloin kuulusteltu useita kertoja, hänen kertomuksensa ei ollut johtanut minkäänlaisiin jatkotoimiin. Jared päätti, että tällä kertaa asia tutkittaisiin perusteellisesti. 26. huhtikuuta 2017 hän kuulusteli Christopheria uudelleen, ja tällä kertaa tutkinta alkoi viimein edetä. Christopherin kertomuksen perusteella tutkijoiden huomio kohdistui erityisesti kahteen paikalliseen mieheen, Frank Gebhardin ja William Bill Moore Senioriin. Molemmat olivat poliisin entuudestaan tuntemia henkilöitä, joilla oli pitkä rikoshistoria ja väkivaltainen maine. Tutkijat päättivät kuulustella ensin Frankia. Kuulustelujen aikaan hän istui jo valmiiksi vankilassa toiseen rikokseen liittyen. Frank kiisti kaiken. Hän väitti, ettei tiennyt Timothyn murhasta mitään, eikä ollut koskaan edes tuntenut häntä. Myös Frankin sisko Sandra Bunn uskoi veljensä olevan syytön. Hän kertoi, että hän oli puhunut sekä Frankin että Billin kanssa, ja molemmat olivat vakuuttaneet hänelle, ettei heillä ollut mitään tekemistä murhan kanssa. Hän sanoi minulle ei ole mitään puhuttavaa, en tiedä tästä mitään. Molemmat sanoivat täsmälleen samaa. Tutkijat eivät kuitenkaan uskoneet heidän kertomustaan. Koska Frank oli vankilassa, Darrell päätti seurata hänen vankilapuhelujaan.
Tutkijat huomasivat nopeasti, että Frank soitti kaikkein useimmin juuri Sandralle. Eräässä puhelussa Sandra antoi veljelleen hyvin erikoisen neuvon. Pidä suusi kiinni. Älkää suostuko mihinkään DNA-testeihin. Älkää suostuko yhtään mihinkään. Sandra varoitti veljeään jopa ottamasta vastaan tutkijoilta juomia. Hän pelkäsi, että poliisi voisi saada hänen sylkensä kautta DNA-näytteen. Tutkijoiden korviin keskustelu kuulosti erittäin epäilyttävältä. Lopulta Darryl haki oikeudelta määräyksen, jonka perusteella Frankilta voitiin ottaa DNA-näyte hänen tahdostaan riippumatta. Saman aikaan sheriffin toimisto teki jotakin hyvin poikkeuksellista. Vaikka tutkinta oli edelleen kesken, poliisi kertoi julkisuudessa uskovansa olevansa lähellä pidätyksiä. Normaalisti näin ei tehdä. Darryl myönsi myöhemmin, että kyseessä oli tietoinen riski. Hän toivoi uutisen rohkaisevan ihmisiä, jotka olivat vaienneet vuosikymmeniä, ottamaan viimein yhteyttä poliisiin, ja juuri niin tapahtui. Tutkijoille alkoi tulla uutta tietoa. Yksi niistä tuli Shirley Siskiltä, joka oli 1980-luvulla toiminut sen asuntovaunualueen hoitajana, jossa Bill oli asunut. Shirley kertoi muistaneensa keskustelun, joka oli vaivannut häntä yli 3 vuosikymmenen ajan. Eräänä iltana Billin vaimo Brenda Moore oli Shirleyn mukaan vahvasti päihtynyt ja sanonut jotain hyvin järkyttävää. Sanon sinulle, että he tappavat sen miehen. He sitovat hänet ja raahaavat häntä auton tai kuorma-auton perässä. Tuolloin Shirley ei ollut uskonut sanaakaan. Hän ajatteli Brendan olevan vain humalassa. Vasta vuosikymmeniä myöhemmin Shirley alkoi epäillä, että Brenda olikin puhunut totta. Tutkijoille tuli vielä yksi merkittävä läpimurto. Frankin entinen naapuri Willard Sanders kertoi poliisille, että pian Timothyn murhan jälkeen Frank oli tunnustanut hänelle osallistuneensa tekoon. Willardin mukaan Frank kertoi sitoneensa Timothyn ketjulla auton perään, mutta väitti Billin olleen se, joka lopulta tappoi hänet. Willard kertoi myös ilmoittaneensa asiasta poliiseille jo vuonna 1983. Jos Willard puhui totta, poliisi oli voinut tietää tekijät jo lähes heti murhan jälkeen. Tutkijoiden keräämä todistusaineisto riitti lopulta siihen, että syyttäjä uskoi voivansa viedä tapauksen oikeuteen. Lokakuussa 2017 Frank Gebhard, tuolloin 59-vuotias, ja William Bill Moore Sr., 58-vuotias, otettiin kiinni. Heitä syytettiin Timothyn murhasta sekä muun muassa törkeästä pahoinpitelystä ja uhrin kuoleman salaamisesta. Pidätykset oli valtava uutinen. Tutkinta ei kuitenkaan ollut vielä ohi. Syyttäjä tiesi, että oikeudenkäynnistä tulisi poikkeuksellisen vaikeaa. Vuosikymmenten aikana suuri osa alkuperäisistä todistusaineistosta oli kadonnut. Murha-asetta ei ollut koskaan löydetty, eikä tutkijoilla ollut DNA-näyttöä, joka olisi suoraan yhdistänyt Frankin tai Billin murhaan. Myöhemmin syyttäjä kuvaili tilannetta näin. Minulla oli käytännössä vain uhrin vaatteet, lakana, jolla ruumis oli peitetty, ja yksi kivi. Siinä kaikki. Haastetta lisäsi myös se, että suuri osa syyttäjän tärkeimmistä todistajista oli itse rikoksista tuomittuja. Puolustuksen oli helppo väittää heidän kertomuksiaan epäuskottaviksi. Silti heidän kertomuksissaan toistui yksi asia yhä uudelleen. Useat todistajat kehottivat tutkijoita tutkimaan Frankin vanhan kiinteistön kaivon. Heidän mukaansa Frank oli vuosien aikana kertonut heittäneensä sinne murhaan liittyviä tavaroita. Tutkijat päättivät ottaa riskin. He tyhjensivät koko kaivon. Roskien ja muun romun joukosta
löytyi useita esineitä. Niiden joukossa oli useaan osaan katkennut veitsi. Lisäksi löytyi lenkkikenkä ja paita, jossa näkyi useita teräaseen tekemiä reikiä. Kun paita nostettiin tutkijoiden eteen, syyttäjä ymmärsi heti, miksi se saattoi olla tärkeä. Paidan selässä näkyi 7 reikää. Ruumiin avauksen mukaan Timothea oli puukotettu selkään juuri 7 kertaa. Tapauksen syyttäjä on myöhemmin kertonut pitäneensä paitaa yhtenä tutkinnan merkittävimmistä löydöistä, vaikka vuosikymmenten kulumisen vuoksi sen yhteyttä murhaan ei voitu enää varmistaa varmuudella. Tässä vaiheessa tutkijat uskoivat kuitenkin motiivin viimein selvinneen. Heidän mukaansa Frank ja Bill olivat valinneet Timothyn uhrikseen, koska hän seurusteli valkoisen naisen kanssa ja liikkui valkoisilla asuinalueilla myymässä huumeita. Syyttäjän mukaan kyse ei ollut sattumanvaraisesta väkivallasta, vaan tarkoituksena oli lähettää viesti. Timothy oli nuori mies, joka ei suostunut elämään vuoden 1983 kirjoittamattomien sääntöjen mukaan. Juuri siksi hänestä tuli kohde. Myös tapauksen tutkija Darrell uskoi, että rotuviha oli murhan keskeinen motiivi. Hänen mukaansa Bill ja Frank olivat vuosikymmenten ajan uskoneet olevansa koskemattomia. Kesällä 2018, yli 34 vuotta Timothyn murhan jälkeen, tapaus eteni viimein oikeuteen. Syyttäjän koko tapaus perustui siihen, että useat toisistaan riippumattomat todistajat olivat vuosien aikana kertoneet kuulleensa Frankin tunnustaneen murhan. Lisäksi heidän kertomuksiaan tukivat rikospaikalta tehdyt havainnot sekä tutkinnan aikana löytynyt todistusaineisto. Puolustus tarttui juuri tähän. Frankin asianajaja väitti oikeudessa, ettei syyttäjällä ollut niin sanottua ratkaisevaa todistetta. Hänen mukaansa koko tapaus perustui lähes kokonaan rikoksista tuomittujen ihmisten kertomuksiin ja henkilöihin, joilla hänen mielestään oli henkilökohtaista kaunaa Frankia kohtaan. Asianajaja vähätteli myös kaivosta löytyneitä tavaroita. Hänen mukaansa rikkinäinen veitsi, kenkä ja muut tavarat eivät todistaneet mitään. Puolustuksen mukaan kaikki löydöt olivat pelkkiä sattumia, eikä mikään niistä osoittanut, että Frank olisi murhannut Timothyn. Syyttäjä näki asian kuitenkin täysin toisin. Hänen mukaansa yksittäinen todiste ei ehkä ollut ratkaiseva. Mutta kun todistajien kertomukset, vanhat lausunnot, rikospaikalta tehdyt havainnot ja myöhemmin saatu todistusaineisto yhdistettiin, ne muodostivat yhden yhtenäisen tapahtumaketjun. Oikeudenkäynnin aikana esiin nousi myös se, millainen ilmapiiri Griffinissä vallitsi vuonna 1983. Todistajaksi kutsuttu entinen sheriffin apulainen Oscar Jordan kertoi valamiehistölle kokeneensa itse rasismia työskennellessään poliisina. Oman kokemukseni mukaan rasismia oli paljon. Monesti tuli tunne, ettei ollut tervetullut tai ettei sinua haluttu sinne. Syyttäjän mukaan juuri tämä ilmapiiri oli tärkeä osa tapauksen ymmärtämistä. Hänen mukaansa Timothy ei joutunut sattumanvaraisen väkivallan uhriksi. Hän joutui hyökkäyksen kohteeksi, koska oli nuori tummaihoinen mies, joka seurusteli valkoisen naisen kanssa aikana ja paikassa, jossa kaikki eivät hyväksyneet sitä. Lopulta valamiehistö vetäytyi harkitsemaan ratkaisuaan. Pitkän oikeudenkäynnin jälkeen kaikki olivat samaa mieltä. Kesäkuussa 2018 Frank todettiin syylliseksi. Hänet tuomittiin murhasta, törkeästä pahoinpitelystä vaarallisella aseella sekä uhrin kuoleman salamisesta. Hän sai elinkautisen tuomion. Sen lisäksi hän sai muista rikoksista vielä 30 vuotta vankeutta.
Vallamiehistön puheenjohtaja kertoi myöhemmin, ettei ratkaisu perustunut yhteen yksittäiseen todisteeseen. Hänen mukaansa ratkaisevaa oli se, että useat toisistaan riippumattomat todistajat kertoivat saman tarinan. Vallamiehistö kävi oikeudenkäynnin aikana läpi jopa 17 eri tilannetta, joissa Frank oli vuosien varrella tavalla tai toisella myöntänyt osallisuutensa Timothyn murhaan. Frank on kuitenkin koko ajan väittänyt olevansa syytön. Hän haki myöhemmin uutta oikeudenkäyntiä, mutta tuomioistuin hylkäsi hakemuksen. Hänen asianajajansa on edelleen sitä mieltä, ettei tuomioon johtanut näyttö ollut riittävä. Saman aikaan Bill päätyi toisenlaiseen ratkaisuun. Elokuussa 2018 hän hyväksyi syyteneuvottelun ja tunnusti syyllisyytensä kuolemantuottamukseen sekä uhrin kuoleman salaamiseen. Hänet tuomittiin 20 vuoden vankeusrangaistukseen, jonka jälkeen seuraisi vielä 10 vuotta valvottua koevapautta. Bill ei kuitenkaan asianajajansa mukaan koskaan osoittanut katumusta. Hänen mukaansa Bill ei kokenut tehneensä mitään väärää. Kun tuomio luettiin oikeussalissa, Timothyn läheiset eivät pystyneet pidättelemään kyyneliään. He halasivat toisiaan hiljaa. Timothyn veli Tyrone sanoi myöhemmin: "Emme koskaan uskoneet, että tämä päivä todella koittaisi. Toivoimme sitä aina, mutta nyt veljeni sai viimein oikeutta." Timothyn veljen tytär Heather kertoi myöhemmin, että juuri tuo hetki merkitsi heidän perheelleen kaikkein eniten. Vaikka oikeudenkäynti oli viimein päättynyt, kaikkein merkityksellisin hetki ei perheelle tapahtunut oikeussalissa. Se tapahtui hautausmaalla. Yli 34 vuoden ajan Timothyn hauta oli ollut ilman hautakiveä. Perhe oli elänyt niin pitkään pelossa, ettei ollut koskaan uskaltanut merkitä hänen viimeistä leposijaansa. He pelkäsivät, että joku voisi häpäistä haudan tai vahingoittaa sitä. Nyt pelolle ei ollut enää syytä. Joulukuussa 2017 pian pidätysten jälkeen perhe ja läheiset kokoontuivat Timothyn haudalle pieneen muistotilaisuuteen. Paikalla lausuttiin rukous. Läheiset halasivat toisiaan. He ottivat yhteiskuvia ensimmäistä kertaa vuosikymmeniin hieman kevyemmin mielin. Lopuksi he päästivät ilmaan violetit ilmapallot Timothyn muistoksi. Samalla hänen haudalleen laitettiin vihdoin hautakivi. Siihen kaiverrettiin yksinkertainen, mutta voimakas teksti: Timothy Wayne Coggins. Gone but never forgotten. Poissa, mutta ei koskaan unohdettu. Vaikka mikään tuomio ei voinut tuoda Timothya takaisin, hänen läheisensä saivat viimein sen, mitä olivat odottaneet yli 34 vuotta: vastauksia ja oikeutta. Mutta yksi kaikkein tärkeimmistä ihmisistä ei kuitenkaan ehtinyt nähdä sitä hetkeä. Timothyn äiti Viola menehtyi vuonna 2016 ennen kuin tapaus avattiin uudelleen ja tekijät saatiin vastuuseen. Läheisten mukaan hän uskoi kuitenkin loppuun asti, että vielä jonain päivänä Timothyn murha ratkeaisi. Timothy oli vain 23-vuotias, kun hänen elämänsä päättyi poikkeuksellisen raalla tavalla, mutta hänen tarinansa ei päättynyt siihen syrjäisen metsään lokakuussa 1983. Yli 3 vuosikymmentä myöhemmin totuus nousi lopulta pintaan. Ehkä tämän tapauksen tärkein opetus onkin se, että vaikka oikeus voi joskus viivästyä vuosikymmeniä, se ei tarkoita, etteikö sitä voisi vielä saavuttaa. Ja juuri siksi Timothyn nimeä muistetaan yhä tänäkin päivänä. Näin päättyy Timothyn tarina. Kiitos todella paljon, että katsoit videon loppuun asti. Pidetään huolta toisistamme ja nähdään taas seuraavassa videossa.